Morjesta. Tästä tulee varmaan helkutin hieno lomavideo taas, mutta katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Tuleeko yhtään mitä? Kerran kävin siinä sellillä, mutta sanoin... Eilen tuli Las Palmasiin ja vettä sato tietysti ihan hemmetisti. Mutta nyt on kuitenkin Puerto Ricossa. Täytyy lähteä vähän aamukävelylle ja lähinnä ostaa jotain ruokavärkkiä. Mutta keli näyttäisi tänään suosiva. Joo, niin tosiaan kun tuli sinne kämpille, niin siellähän ei ollut edes vesipulloa, ei mitään. Jääkaappi tietysti pois päältä, että täytyy lähteä hakemaan vähän evästä. Mutta kyllä se tästä. Tuossa on toi tuttu lähispaari. Sieltä sitten hakee vähän virvokkeita ja ruokaa. Ai että, menee ikeni. Joo, tää on semmoinen legendaarinen reisu, että en juhli syntymäpäiviäni, olen matkoilla. Semmonen tää on. Täälläkin ollaan jo joulutunnelmissa. Aika rajun näköinen joulupukki. Täytyy kyllä mennä syömään johonkin. Kyllä täällä tänään ainakin tarkenee. Jälleen kerran. Että mä taidan käydä tuossa kämpillä ja sitten tonne shopping centeriin katsoa, että jos siellä olisi yhtään niinku parempia appeita. Mutta katsotaan. Tää kämpän sijainti on aika hyvä kyllä, kun tässä on paikallinen postipate, konttori. Autovuokraamo ihan vieressä. Elikkä joku tommonen hieno in-auto. Ja paikallinen bussiasema on tuolla sitten. Käteni osoittamassa suunnassa. Shopping centeriin pääsee kans tosta noin. Ei joku yksi kullin luikaus tonne. Se on suurin piirtein tolla suunnalla. Mutta mennään kattoo tuota kämppää kohta. Tämmönen kuin Leticia del Mar. Tää on vähän hölmö siitä, kun täältä ei pääse ulos ilman avaimia. Ja luonnollisestikaan sisällekään ei pääse ilman avaimia. Respa ei ollut auki silloin illalla, yöllä. Että tonne täytyy soittaa ja sieltä tuli sitten semmonen yötäkin mustempi poika tuli sitten avaan oven meille ja kun mun lisäksi tähän jäi joku suomalaispariskunta sitten ja päästiin sitten sisälle ja tää Sälli sitten sanoi, että joo, että huomenna aamulla sitten tehdään noin paperit, että ei kai siellä sitten mitään. Nääthän on ihan sohloja näitä lukot. Mutta mennään kattoo. Siinä on tää kylpyläosasto. Täällähän ei ollut mitään suihkusaippua eikä mitään semmoista. No, käsisaippua sentään oli. Sitten tää makkarin puoli. Mä oon levittäytynyt tänne jo tietysti. Ja otin heti toisesta sängystä tyynyn tohon. On sen verran litteitä tyynyjä. Sillä on ihan hyvät tilat kyllä. Ja sitten kerrankin on kunnollisen kokoinen pakasti. Sinne hain
säkillisen jääpaloja. No, tuolla no ei. Jääkaapin puolella ei vielä kauheasti ole mitään, mutta semmoista akuuttia juttua. Kahvikeitin löytyy. Saa keittää sitten sitä oikeeta kahvetta, jos ei tää paikallinen kelpaa. Ja sitten toi vedenkeitintä ja kattiloita ja paistinpannu. Semmosia on. Sosimia vähän niukanlaisesti, kuten näkyy. Ja hei, tää on kyllä tärkeä. Viinipulloavaaja. Sehän täytyy aina olla. Mutta sitten tää espanjalainen ihmeellisyys, mihin on kyllä ennenkin törmätty, että mitä paistilastaa ei ole. Jotain soppakauhoja ja semmosia on, ja mä luulen, että tätä on käytetty jonain paistilastana. On sen verran kärsineen näköinen. Ai niin, ja oli täällä leivänpahdinkin. En oo kokeillut kyllä, että toimiiko se. Ja se oli kahvekuppeja. Joku lämmin vesivaraaja. Lautasia ja laseja. Täällä on joku tommonen pieni töllö, minkä saa tietysti lisämaksusta sitten kaukosäätimen. En ajatellut todellakaan ottaa kaukosäädintä siihen. Mutta semmonen. Mennään se vilkaisee tähän parvekkeelle. Kuten sanottua, täältä on uljaat näkymät tohon noin postin takapihalle. Tästä voi katsella, kun postipatet käy röökillä tuossa takaovella ja morjestella niillä. Siellä on nyt joku ahkerampi työntekijän hommis. Mutta semmonen. On täällä uima-allaskin tällä NS-hotellilla. Tai tää nyt on tämmönen huoneistohotelli, niin uima-allaskin löytyy kyllä, mutta se on niin onnettoman kokoinen, että saa nähdä, käynkö siellä ollenkaan, mutta täytyy nyt katsoa. Ei mitään. Mä särpäsen virvokkeen tästä ja sitten pienet gin tonicit. Vai onko se gin tonic? Sitten mä lähden tonne kylille syömään. Se on ihan varma. Ai että. Samat tutut joulupukit täällä taas. Joopa se joo. Nyt kyllä vähän tekis mieli pizzaa. Ei, toi on pihvipaikka. Tuo yläkerrassa on El Toro. Mä oon käynyt siellä niin monta kertaa, että mä en nyt viitti sinne mennä. Pappa tunturipaarissa taas. Kannatti ottaa ruokasuosituksia Lokalilta. Cheers. Siitä tommosta vielä päällä. Crispy and juicy. On hyvä. Ai.
välillä tänne uuteenkin ostoskeskukseen, Mogan Malliin. Tää on kyllä aika nätiksi pistetty paikka. On kyllä valaistukset kohdillaansa. Kuka on Grumpy Cat? Hienot on kyllä valaistukset. Jaa, nyt täällä on 2 kissaa. Mitä kissa? Meillä tulee kotona kissa mustasukkaiseksi tästä. Onko saanut ruokaa tänään? Ootko saanut ruokaa? Huhhuh. On tää melkosta. Kai mä lähden tästä hiihtää takaisinpäin. Kunnon feikki kuusi. Joo, mennään tonne vanhalle puolelle takaisin. Noniin, ja taas täällä. Lähdetään kattoo pappikseen, että mikä se on meininki. Se on joku esiintyjäkin tänään. Good vibes only. The one true love that I have known. There we are, we're done the summer. Tää päivä alkoikin sitten rakkolaastareiden hakemisella. Se oli pari komeakokoista rapuakin näköjään. Siinä on entinen ulvova mylläri, jos joku muukin sen tunnisti. Ei oo kyllä kauhean usein tullut kuljettua tätä katua. Vähän niinku huono olo. Eikä suinkaan johdu juomisesta, vaan syömisestä.
Raikasta ja ravitsevaa. Tää on tätä paikallista herkkua. Ja siitä sukkana Playa del Inglesi bussi. Ehdin mä tuossa Puerto Ricon bussiasemalla ole varmaan ehkä 3 minuuttia. Kävi aika hyvä säkä. Tässä Inglesin lähellä aikas komeeta. Taidan mennä syömään seuraavaksi jotain. 29 lämmintä, että tarkenee. Joo, ei oo tälle päivälle mitään se ihmeempiä suunnitelmia, että kattoo nyt mitä tässä tekee. Täällä kun on noita kaiken näköisiä kaupustelijoita, niin yksi meijäs käydään riveleihin kiinni tuossa, kun hän väitti, että eihän mitään kauppaa mulle. Ja oli jotain rannekoruja ja muuta semmoista. Niin, meinas suuttua oikein, kun mä lähdin vaan pois paikalta. Täällä näkee kyllä kaiken näköistä. Yritti varmaan niin putsata meikäläisen rahat. Tai ainakin havitteli mun rahoja. Mutta semmoista se täällä on. En mä näitä paikkoja niin hyvin tiedä, että täältä nyt jostain könyä tonne. Polvet kiittää aina näissä kohdissa. On taas pikkusen rappuja täälläkin. Ja sitten vielä kun on rakot molemmissa jaloissa. No, tää on tätä. Sitten alkaakin melkoinen kävelyyrakka taas. Täällä käy kyllä semmoinen tuuli, että en mä tiedä saako tästä mitään selvää, mutta ei mitään, mä lähden taapertaan. En ole varmaan ikinä nähnyt täällä näin paljon porukkaa, mitä nyt. Väkeä on ihan sikana. Mikäs siinä, kun 30 on lämmintä. Kyllä taas kannatti tännekin lähteä mun mielestä, kun bussilippu maksoi vajaa 3 euroa siitä Puerto Ricon bussiasemalta. Ja no, keli on nyt tietysti mitä parhain tämmöiseen beach-lyfeen. Täällä on kyllä niin kova aallokko taas, että ihme kun ei ole liputettu vielä tätä tai pistetty tuota uintikieltoa. Kattoo nyt. Itehän en tietenkään ottanut uikkareita mukaan, kun edellisellä kerrallakin kun täällä on ollut, niin eihän täällä saanut uida. Tai niin, ei täällä mitään uikkareita tarvisi olla pakosti. Mä tulin tosta just yhden semmosen alueen ohittemisen, niin kun mä en tiedä onko se nudistiranta vai mikä se on, mutta se on täällä vähän semmonen häilyvä käsite aina toi, että mikä se nudistirannan alue oikein on, kun väkeä painelee täällä ilman vaatteita menee. No, itse mä en nyt kyllä lähde siihen. Kyllä täällä näköjään se punainen lippu on jo nostettu salkoon, että no, ei se silti ihmisiä estä uimasta.
Mutta semmoista. On täällä onneksi lämmin. Ei voi valittaa. Vilua ainakaan. Ei kun niin muuten itse asiassa. Tää kohta rannasta taitaa olla semmonen, missä on niin kun kokonaan toi uiminen kielletty. Tässä on semmonen pätkä. Taitaa olla niin kovia jotain pohjavirtauksia mitä liian. Joo, tosiaan. Tässä kohtaa on tommosia kieltokylttejäkin. Joo, muistin väärin tai puhuin läpi ja päähäni, mutta siellä se majakka jo häämöttää. Täällä on jotenkin mukavampi tällä päin niin kulkea tää ranta mun mielestä. Aikaisemmin aina kiertänyt niin tonne niin Inglesiin päin. Lähdin sitten Inglesistä tänne. Noniin, nyt on vaatteetkin taas päällä. Joo, mutta mä oon nyt onko tää nyt Maspalomasia vai Meloneerasia? En oo ihan varma. No, kai tää Maspalomasin puolta. Täytyis varmaan taas kattoo joku ruokapaikka. Se on se Hyperdino Expressi. Taidaan hakea jonkun limppari sieltä. On rajun näköinen. Joo, on tää Meloneerasia. Tää on vähän tällainen siistemmän näköistä seutua. Vanhaa asumuksen jäänteitä. Sinne ei varmaan nyt voi mennä penkoon paremmin, mutta tommosia. Eipä noissa paljon näkemistä ollut ja sitten just kun mä en tiedä, olisiko tonne saanut mennä myllään sen paremmin. Elikkä en mene. Nyt on pakko kyllä palata takaisinpäin. Tonne johonkin menossa ja siellä ei näytä olevan yhtään mitään. Muuta kuin samanlainen kivinen ranta niin kuin tässäkin. Ei oo meinaa hiekkarannasta tietoakaan. Siinä olisi kasinokin peliongelmaisilla. Jos tosta nyt mitään näki. En kyllä yhtään muista, onko mä ennen näillä kohdilla pyörinyt, mutta joku paikat näyttää tutulta ja joku ei, että saa nähdä, mistä sitä itsensä löytää taas. Mä en oo ihan 100 varma, että onko tuolla edessäpäin olevassa liikenneympyrässä, että onko siinä sitten bussiasema. Katsotaan. Elikkä niin kuin tolla suunnalla. No, mä menen kattoo, että mitä siellä. Kyllä mä oikein muistin. Siellä se bussiasema. Ja
Tuolla on toi Savade. Tai ruokapaikka. Mä taidan mennä sinne taas, kun viime kerralla tuli se hyväksi todettua. Sitten chicken tom yumit tilaukseen ja iso olut tietysti. Ai kun se tykkää. Tommonen pieni välinäppäinen tähän kohtaan. Tämähän on vaan tämmönen alkupala systeemi, mutta toi en viitti nyt vielä syödä kauhean paljon. Jos kävis tänään sitten vetää joku pihvi sitten Puerto Ricossa. Mutta tää on hyvä. Sopivan tulista ja mausteista. Tota paikkaa voi suositella kyllä. Ettei sitä ainaista peppersteikkiä vedä. On hyvät ruuat. Mutta yllättävää kyllä nyt tällä kertaa tarjoilija oli kovin pohjoismaalaisen näköinen, että ei ollut ihan sitä Thaimaata kyllä nyt paikalla, mutta eipä se mua haitannut. Ruoka oli edelleen pirun hyvä. Jaha, katsotaas pysähtyykö näitä juuttaa täällä. Sitten vielä arvotan tästä pussi Puerto Rico. Mä tietysti myöhästyn taas. Niin kuin joskus kävi sillä että menisköhän toi? Just vissiin ehdi. Tosta kävi kysyä, että onko menossa Puerto Rico ja se näytti, että tää taaempi pussi menee sinne. Nyt menee smoothisti kyllä. Ihan sukkana. Sukkana Puerto Rico pussiin. Samalla lailla mitä tuossa aamupäivällä kun mä lähdin Inglesiin, niin ihan sukkana pääsi. Näin se pitäisi aina mennä. Täytyy koittaa kuvata noita polttoaineiden hintoja. On pikkasen halvempaa kuin Suomessa. Dieseli näytti olevan 131 ja onko toi 95, 98 euro 20. Ihan jees. Tässä nyt tulee vähän tämmöstä paskasen lasin läpi kuvaamista. Mutta ei mitään, koittakaa kestää. Sitä meinaa riittää varmaan. Sillä lailla. Sitten vaan kämpille suihkuun ja miettii sitten, että mitä tänään vielä tekis. Mä luulen, että menee noiden virvokkeiden nauttimiseen ja sitten vois käydä syömässä sen perinteisen pippuripihvi. Jalat on kyllä niin kipeät nyt, että ei viitti paljon ylimääräisiä ravata enää tänään.
Siinä oli jollain näppärä viinipäkitsi, siinä oli viinilasit mukana. Ei ehkä ollut sitä halvinta kyykkyviiniä. Kattelin, että siivoojat on taas käynyt. Kyllä. Onko tuotu toinen pyyhe? Ei. Mulla oli ylimääräinen pyyhe täällä tietystikin. Niin ne vei sen toisen jossain kohtaa pois. Mutta eipä se mitään haittaa. Nyt pikkasen huilia ja sitten katsotaan ehtoon meininkejä. Taas täällä ostoshelvetissä. Mogan Mall. Mutta täällä pitäisi olla joku valoshow tänään. En tiedä, onko. On kai. Mutta itse asiassa ajattelin mennä yhteen pihvipaikkaan täällä. Tää menikin parkkihalli. Mennään takaisin ylöspäin saman tien. Oli entrecoteta mediumina, sienikastiketta, kanariaperunoita, mojosoosia ja voisi luonnehtia paikkaa semmoiseksi, että pikaruokapaikka yrittää olla niinku pihviravintola. Ei ollut ihan mun juttu. Ei tarvitse toista kertaa mennä. Taika no en mä tiedä. Voi olla, että sen paikan noi hampurilaisjutut ja sen semmoset ois ollut ok. Ja itse asiassa mä menin sinne lähinnä sen takia, että se olisi ollut dry aged liha. Netin mukaan sitä olisi saanut jotain 100 gramman biittejä. Ja mä olisin semmoisen halunnut, mutta tarjoilija sanoi, että ei käy. Että se on minimissään noin kilo sitä lihaa ja se on niinku 2 tarkoitettu. Siinä vaiheessa jo alkoi menee maku niinku paikkaan, mutta no tää on tämmöstä valittamista. Aina ei voi voittaa. Että hienot oli puitteet kyllä ja kaikki näytti niinku hyvältä, mutta kyllä se ruoka oli semmoista niinku, no niin kuin sanoin, pikaruokapaikka yrittää olla pihviravintola. Ei mitään, mä jatkan tästä iltaa. Saatan ehkä ottaa muutaman oluen tuossa matkalla vielä palaillaan. Yeah. Oh, Arginegin. Yeah, Ginimba. I don't know. Buster Bar. Buster.
kympin päästä, se on 300 € tai jotain. Olis tää pata negra? Pata negra. Pata negra. Niin. Mä maistan. Pitäis olla vähän hetken, niin okei. Oo hyvä. No, you're fan of Putin. No, You I'm have to not. be careful. No, no. Putin is very close to you, so you have I'm to be not a careful. friend of his, Are but you scare him now? I know him very well. You know him. Noniin. Kello on varmaan 2:30. Saa tästä klampsia tonne kämpille päin. Tuli tuossa yhden suomalaisen kanssa pyörittyä tuo. Käytiin Arkinen Kinissä. Siellä katsomassa vähän paikallisia meininkejä. Ja no, ei siinä mitään. Myöhäiseksi venytääkin ehtoo. Nyt mä kipasen kämpille, hippulat vinkue. Se on niinku suunnitelma. Melkein olisi kannattanut ottaa taksikin tälle matkalle. Vaikka viimeksi joku intialainen taksikuski vittuili siitä, että en mä Suomessakaan ottaisi 500 metrin matkalle taksia, mutta todellakin ottaisi. Jos on jaloisa rakot ja 2 kassillista jotain ostoksia kannossa, niin saattaisi ottaa. Mutta täällä se ei ole niinku mikään semmoinen kynnyskysymys. Taksi on kuitenkin niin halpaa, että ja sen saa koska vaan. Meillä päin se ei ole niin sanottua, että sitä taksia edes saa. Saati sitten, että se maksaa yhtäkkiä X10 €. Hetkinen. Täytyy nyt oikein katsoa, että mihin päin mä oon menossa. Kyllä mä oikeassa suunnassa on. Siellä se kämppä siintää jo. Oikein hyvä, oikein hyvä. Vanha tuttu posti officekin tossa noin. Mun naapurissa valot. Onkohan ne nyt viimeistä päivää? Se oli vähän niinku kovan päivän ilta. Joo. No, nyt on sunnuntai. Eletään sunnuntain puolta. Niin, eipä kai tässä mitään ihmeellistä ole sitten päivällä. Täytyy nyt katsoa, että meneekö tonne rannalle pötköttelee ja uimaa. Mut semmoista. On luomisen tuskaa taas. Vai onko huomisen tuskaa? En tiedä. Eikä se nyt niin on väliäkään. Joo. Ilta lähti niin sanotusti hanskasta. Tänään onkin sitten tämmönen lepopäivä. Veny vähän toi eilinen rilluttelu sitten. Mä vähän veikkaan, ettei tänään kyllä jaksa paljon mitään tehdä. Voi olla, että lähinnä menee rannalla pötköttelyksi. Meinaa vähän soijaa puskea. Lähdin sitten kävelen tonne Amadoresin puolelle. Tää on kyllä ihan nätin näköistä paikkaa, et ei sen puoleen. Mutta itsellä vaan meinaa kunto loppua kesken. Mä en nyt muista kuin pitkän matkan tuolta Puerto Rico puolta tätä kävelykatua on, mutta kuitenkin jonkun matkaa. Mutta siellä on toi Amadoresin ranta, mikä on ainakin mun mielestä on se nyt asiallisempi kuin toi Puerto Rico ranta. Ei oo niin kivistä. Mä jatkan matkaani tonne rannalle, pötköttelee. Joo,
näitä samoja paikkoja on näkynyt edellisilläkin videoilla. Että ja porukkaa on kuin pipo. Hienoväristä vettä. Ei muuta kuin sinne vaan sitten. Ja palmut vaan huojuu. Tässä kohtaa päivää taitaa olla toi taksi kova vaihtoehto. Mä kyllä täältä takaisin kävele Puerto Ricoon, että se on ihan varma. Taksi maksoi 5, ei ollut hinnan kiroisa. Täällä on nyt palmukin koristeltu. Pientä kaupassa pyörimistä kanssa. Komea kinipullo. On täällä kaiken näköistä juotavaa. En tiedä, melkein voisi ottaa jonkun pienen viskipullo karkkien lisäksi. Olutta mulla on vielä muutama tölkki. En viittis sitä nyt ostaa kyllä lisää. Ja huomenta. Sitten olisi tämmösen kevyehkö aamupalan paikka taas. Tää on muuten hyvä appelsiinimehu. Voi suositella kyllä. Don Simon. Mutta tommoset nyt. Sitten mä lähden tonne satamaan päin kattelee sitä laivakyytiä. Tai venekyytiä. Miksi sitä nyt voikaan sanoa. Mutta kumminkin on sinne Moganiin menossa. Tänään sitten pyörii ja kattelee. Kun nyt on niinku, no käytännössä koko päivän aikaa. Siellä on metsuri työssään. Kai ne lykkää kohta jouluvalot tohonkin palmuun. Katsoin vaan, että kello on 1:30. Ja mulla on nyt niinku 1,5 tuntia aikaa ehtiä tonne satamaan. Kyllä mä sinne ehdin, mutta tässä täytyy vähän pistää jalkaa toiseen eteen. Tonne sitten tarvis päästä. Elikkä tonne. Nyt ei oo kyllä keli ihan paras mahdollinen tälle reisulle. Taika, niin, on täällä lämmintä, mutta aurinko ei paista. Mitä? Mitä sä juttelet? Sukellusvene on kyllä semmoinen laite, mihin mua ei kyllä saa ihan helposti. Täytyisi vähän maksaa siitä ilosta. Ei, en oo menossa. Mogan. Tätähän sanotaan pikkuvenetsiaksi.
Taas ollaan täällä, missä on näitä halvan näköisiä veneitä. Hei, tossa olisi yksi muuten myynnissä. Näyttää olevan Ruotsin lipun alla seilaava alus. Tommonen sitten seuraavaksi. Näin se on nähtävä. Mennään katsomaan mitä täältä löytyy. Oon mä ennenkin täällä tietysti ollut, mutta ne on ollut jotenkin aina vähän sellaisia kauhean nopeita käyntejä. Taika itsellä on jäänyt vähän semmoinen maku niistä. Tänään ei ole kauheasti mitään suunnitelmia, niin ihan sama kuin kauan mä täällä pyörin. Koitan nyt toteuttaa semmoista periaatetta, että mitä kauemmas pääsee tuosta rannasta, niin sen halvempaa ruoka, mutta vähän näyttää siltä, että ei se temppu välttämättä päde täällä. Mutta tuolla on tuossa niinku satamansa, niin siinähän on ihan mottipäiseen hintasta kaikki sapuskat. Tyyli joku tapassetti, niin mitä mä kattelin, niin 50 kahdelle ihmiselle, että on aika kallista, mutta mitä muutakaan voi odottaa. Tää on näköjään yksi semmonen paikka, mikä tuli vastaan, kun mä noita matkoja kattelin ja katsoin sit tietty kaikki halvimmat vaihtoehdot ja muut selasi läpi. Joo, semmonen kommuunikämppä olisi ollut kaikista halvi. En ihan jaksa kyllä tonne lähteä. Tää menisi jokin näköalapaikalle, mutta mä en oikeesti mene rikko polveeni yhtään enempää. En tiedä kuinka paljon tässä olisi matkaa ollut. Jaa, mun olisi pitänyt varmaan kääntyä tonne yhdelle sivukujalle, mutta ei se mitään. Mä menen tästä. Pääsen vähän suorempaan. Ikävä kyllä joutuu näitä rappuja ramppaan tässä nyt sitten.
On muuten eka tapassetti tällä reisulla. On hyvä. Näistä en edes tiedä mitä näet on. Tässä on juustoa ja kuivattua kinkkua ja kanariaperunoita, hunajaa. Siitä on jotain paprikoita, oliiveita. Oikein hyvää valkosipulileipää. Ei siinä kauan nokka tuhissu. Mitähän toi oli? Ehkä vajaa puoli tuntia. Mocanista Puerto Ricoon takaisin. Bussilla mä en tiedä kuinka kauan se matka mahtaa kestää, mutta täytyisi varmaan sekin kokeilla joskus. Nyt en viittinyt. Me mammiin vaan. Ja itehän otin nyt vaan pizza. No, ei kai sen ole väliä mitä sitä syö. Kaikkea piti tälläkin reisulla taas testata noita ruokajuttuja, mutta ei oo vaan huvittanut oikein. Ja huomenta. Taas on herätty päivään uuteen uljaaseen. Ja aamupala syöty ja sen semmoista. Nyt on niinku reisun toiseksi viimeinen päivä. Taika niin, ensi yönä kello 3.30 pitää olla tuossa pihalla matka laukun ja vermeitten kanssa, että voi jäädä nukkuminen hiukan vähin. Mut juu, tänään mä meinaan mennä tonne Sioux Cityin kattoo vähän, että millainen paikka se on, kun moni on kehunut sitä. Ja semmoinen suunnitelma, mutta katsotaan se vähän millaista ilmaa täällä on. Taitaa tulla aika aurinkoinen päivä. Pistetään toi kiinni, ettei kämppä lämpene niin kauheasti, kun täällä ei todellakaan ole ilmastointia. Sinne Sioux Cityin. Niin sinne pääsee tuosta ilmaisella bussilla. Oliko se kello 9.25 lähtee bussi tosta. Bussiasema takaa. Taika mennään nyt katsoa, lähteekö se siitä takaa vai edestä, mutta yleensä se on kuulemma lähtenyt siitä takaa. Ei ollut toi bussi. Ja siinä se Sioux City bussi tulee, ei voi erehtyä. Ja. Ja taas mennään bussilla. Täällä oli heti cowboy vastas. Matka tänne kesti vähän päälle tunni. Kaikki ne pysähdyksinä. Ei ollut paha. Ne on lippu ostettu. Se maksoi 24,90. Lasten lippujen hintoja ei huomannut katsoa. Sitten ne antoi tommosen jonkun ohjelma-aikataulu. Mun täytyy katsoa sitä hetken päästä. Mennääs pällistelee oikein mitä täällä on. Mä en oo ihan 100 varma, että onko tää semmonen paikka, missä on noita italo-westernejä kuvattu joskus. Todennäköistä, että on.
Maybe. Oh yeah. Yeah. Oh, back. What? I've got big head. No, my head's not going. No. Try it. Wait, that's too risky. I'll be slow. Mä oon kyllä ihan satavarma, että mä oon tän kirkon nähnyt jossain leffassa. Ja se leffa ei ollut Kill Bill. Ei viitti tuonne saluunaan vielä mennä ottaa mitään viiravoketta, kun siellä oli väkeä niin pirusti nyt yhtäkkiä. Ei oo Lokomon alasin. Ai. Semmonen sepänpaja tämä. Ois siinä nyt saanut olla vaikka jotain hevosen kenkiä tauttuna tai jotain. Ei kai siinä mitään. Käydään katsoa tuota Serifin Officea hiukan. Jotain vanhoja pidätysmääräyksiä ja mitä täällä on? Käydään kattoo. Paikallinen putka. Let me out. On täällä kyllä hienosti tehty näitä systeemit. Sitä ei käy kieltäminen kyllä. Sitten on koulu. Lincoln siellä tarkkailee millaisen opetus sujuu. Ja meneekö oppi päähän.
Sillä niinku iso olut tuossa lunassa. Mikäs idea näissä oikein? No on tonnekin portti auki. Mennään kattoo pieni talo Preerialla. Joo. Tää oli tämmönen. Mä oon nyt jossain ihan jonkun takapihalla. Eikä mä en tiedä mikä ihme romuvarasto tuo oli, mutta näytti ihan omalta takapihalta. Señoras y señores, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, bandidos mexicanos. ¡Ya llegamos, Frankie! ¡Ya estamos aquí, compadre! ¡Hola, hola, hola, hola! ¡Ya! Money for tequila? Money for tequila. ¡Margarita! ¡Fuerte aplauso para Margarita! ¡Jenny! ¡El banco! ¡Margarita! ¡No problema, Margarita! ¡Ok, Margarita! ¡Pancho! ¡Dale para abajo! ¡Dale! Mira, look, professional. Ah, sí, professional. No. El problema. ¡No se mueva! ¡Un momentito, Jaripe! ¡Ya, Margarita! ¡Borrachoso! ¿Y tú? ¡A la cárcel! ¡También! ¡Go to jail! ¿Alguien más va a decir algo? ¡Tranquilito, hombre, tranquilito! ¡Vamos! Un fuerte aplauso, big aplauso para Frankie. Tää vois houkutella. Toi oli aika hieno esitys kyllä. Howdy folks, welcome to Sioux City. We hope you enjoyed your visit with us. What you're about to see is a typical day in a western frontier town about 150 years ago in the Wild West. So hang out for this and enjoy the show. And now coming right up on Main Street, you will see the Kettle Roundup.
just like it was done over 100 years ago in the wild, wild west. Ya tenemos un bandido, a la horca con él. We've caught one, hang the outlaw. Wir haben ihn an den Galgen mit ihm. Yeah, the sheriff of Sioux City restoring law and order. Ese dinero me pertenece, sheriff. That money belongs to me. Señoras y señores, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, nuestros actores, our performers, unsere Darsteller. Señoras y señores, nuestro espectáculo comenzará en 5 minutos en el Teatro del Salón. Okay. ¡Ya llegaron los mexicanos! ¡Que viva México! ¡Que viva México, Panchito! ¡Pancho! ¡Mariano Grecia! ¡Mariano Grecia! ¡Por Guadalajara! ¡Por México! Para el 3 o 3. 1, 2, 3. ¡Ya me la rompió, güey! ¡Para!
1, 2, 3. Y le damos un fuerte aplauso, big applause. Gana otra vez, you win again. Oli toi kyllä ihan hauska show. Et ei sen puoleen. Ja voi joskus vaikka toistekin tulla. Ihan semmoinen kohtuu hinta mun mielestä tolle, että kuljetus on niinku sisältyy tuohon lipuhintaan. Niin ei paha sillä. Saa sanoa, että puoleksi päiväksi on ohjelma aika komeasti, jos tänne tulee. Sitten seuraavaksi kämpille pakkailee kamoja varmaan jo. Tai niin, täytyy mun käydä kaupassa vielä. Kolme tommoista pientä pulloa ja mitä tässä on kaikkia yrttejä 43 maasta. Tekee vattalle hyvä. Veikkaan kyllä, että mitään knaapishaattivaa tässä ei oo, mutta kaikkia muita yrttejä todennäköisesti on. Tohon iso jääpala niin on hyvä. Kävin muuten äsken turvatarkastuksen heppu sanomassa mulle, että poista mitä kuvasit tuossa. Ja mä olin eka vähän, että hetkinen. Tai niin juu. Sitten se selitti siinä tosi huonolla englannilla sitä, että security check-aluetta, niin siinä ei saa ollenkaan kuvata mitään. No ei se mitään, mä poistin sitten pätkä. Ihan siis muutama sekunnin klippi oli siinä niinku ja näytin sille ukolle sitten ja se vaan selitti ottaa, että joo, sönkötti, että täytyy poistaa. Mä sitten sanoin monen kertaan silleen, että mä poistin sen jo. Että deleted. Kyllä se sitten uskoi se. Kun mä näytin noita kamerasta muita klippejä, että ei ole mitään security checkia kuvattu. Että. No, enpä tiennyt tommostakaan. Tai en ollut huomannut mitään kuvauskieltomerkkiä. No, kyllä se oli mun moka. On täällä kaiken moista.
Tuli muuten mieleen tosta Security Checkistä, että mulla on yhden kerran ollut kamera itse asiassa päällä siinä, kun kamat laitetaan niihin kippoihin ja se menee johonkin läpivalasuun. Niin mulla oli kamera päällä siinä kipossa ja ei siitä kyllä silloin mitään sanottu. Mut se oli kyllä Suomen päässä, että sieltä tuli kyytikin sopivasti just. Onko vähän hajokkaa pakkaseen? Sopii kai. Odota. Toi ei paljon paina, se voi olla tossa. Itse asiassa mä voin pistää kyllä tämänkin tänne ja et mä tätä reppua varmaan tässä nyt juurtarttaa. Ai ettien, että... Mä söin muuten tuolla. Se mäkkäri vähän niinku kuuluu siihen Puerto Rico. Oro! Huhhuh. Ja sitten kuulemma mäkkäriä syömään, vaikka mä en tuolla Puerto Ricossa kauheasti arvostanut sitä mäkkäriä apetta. Ei se mitään, täällä on varmaan parempaa. Siellä mäkkärissä on kai joku lelu.